Kiitoksia. — Edustaja Tanus, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Haluan myös alleviivata tuota, mitä edustaja Elomaa nosti esiin. Elikkä todellakin monet transihmiset tai kehodysforiaa kokevat eivät kannata tätä esitystä. Ja on myös heidän järjestöjä, jotka eivät kannata tätä esitystä. Ja meidän maassa on myös se tilanne, että tällaisia toisin ajattelevia vähemmistöihin kuuluvia myös painostetaan niin paljon, että kaikki eivät uskalla edes tulla julki asioidensa kanssa. Tämä tuli esiin myös, kun mietimme, ketä voisimme mahdollisesti kuulla tai esittää kuultavaksi valiokuntiin. Elikkä nyt täytyy muistaa, että meillä on vähemmistöihin kuuluvia, myös transihmisiä paljon, jotka eivät kannata tätä esitystä sen takia, että he ymmärtävät, että tämä ei palvele heitä eikä edistä heidän terveyttä eikä hyvinvointia millään muotoa. Niin kuin tuossa aiemmin sanoin, niin tätä esitystä on viety vahvan ideologisin kortein eteenpäin itsemääräämisen nimikkeellä ja toisaalta tällä fobiakortilla. Ja vetoaisinkin nyt erityisesti, meillä on keskustassa kansanedustajia, jotka miettivät, mä tiedän, meillä on kokoomuksessa paljon, jotka miettivät tätä esitystä, ja uskon, että meillä on paljon ainakin sosiaalidemokraateissa tässä, jotka miettivät, mitenkä äänestää tämän esityksen suhteen. Ja vetoaisinkin teihin. Nyt ei ole kyse vaan jostakin pienestä lakiesityksestä, joka koskisi vain jotakin pientä ihmisryhmää. Tämä koskee meitä kaikkia ja se koskee koko yhteiskunnan rakenteita. Jos meillä juridiset merkinnät, viralliset merkinnät alkavat perustua ihmisten toiveisiin tai kokemuksiin sen sijaan, että ne perustuisivat faktoihin, niin sehän muuttaa perustavaa laatua olevalla tavalla koko meidän yhteiskuntarakenteita ja miten jatkossa toimimme. Ja siinä mielessä kyllä nyt toivon, että tätä esitystä vastaan äänestetään ja peräänkuulutaankin nyt rohkeutta kansanedustajilta. Tämä huominen äänestys on paljon merkittävämpi kuin joku puolueiden tai ryhmien välinen sopimus tai hallituksen sisällä tehty sopimus. Totta kai ne on tärkeitä ja lähtökohtaisesti tietysti sopimuksia pitää noudattaa, mutta jos ja kun on tullut esiin asioita, epäkohtia, näkökulmia, jos on tullut niin sanotusti tietoa ja valaistusta lisää, niin kansanedustaja näkisin, että velvollisuus on silloin toimia siten, kun hän näkee, että on oikein. Ja erityisesti, jos me ajatellaan ihmisten terveyttä ja hyvinvointia, erityisesti meidän nuorten tai nuorten aikuisten terveyttä ja hyvinvointia, ja niinkin herkässä ja merkittävässä asiassa, kun on sukupuoli ja siihen liittyvät identiteettikysymykset ja niin edelleen, kansanedustajalla on velvollisuus toimia oikein, ja mä toivon, että sitä rohkeutta löytyy kaikista puolueista huomenna torpata tämä erittäin huono lakiesitys. Kiljunen Kimmo.